torstain rukousillat kello 16 olet sydämellisesti tervetullut, mutta sunnuntain tilaisuudet jatkuvat vasta syyskauden avajaisista 14. päivä syyskuuta ja silloin tilaisuudet ovat kello 18. Tällä kertaa tässä ohjelmassa meillä on vieraana Kaija Leino ja tulemme kuulemaan hänen elämänsä tarinaa ja hänen ajatuksiaan tänä sunnuntaina. Olette sydämellisesti tervetulleita meidän seuraamme ja tervetuloa sinulle Kaija. Sinä olet aika pitkän linjan kävijä täällä Espanjassa ja Torreviissa. Kerropa hiukan, mitenkä tämä kaikki alkoi, tämä sinun Espanja-rakkautesi. Joo, salom vaan kaikille sinne radion äärellä oleville minunkin puolestani. Mä olen siis Leino Kaija tuolta Päijät-Hämeestä, Lahdesta. Mä en ole silti hämäläinen juuriltani, vaan mä oon syntynyt Pohjois-Karjalassa Lieksassa 4 sisaruksesta nuorimmaisena. Mutta sitten tämä Espanjan aika, jos siirrytään niihin kuvioihin heti ensin, niin mä toimin sairaanhoitajana silloin ennen eläkkeelle jäämistä vuodet. Ja siinä kun sitten alkoi tämä eläkeikä häämöttää, niin tuli sellaisia haaveita, että pitäisi muuttaa talvikausiksi Espanjaan. En tiedä, en muista mistä nämä haaveet syntyi. Ei meillä ollut ketään tuttuja täällä. Mutta sitten vuonna 2014 käytiin ensin Fuengiroolassa katsomassa asuntoja. Ja sitten tehtiin myös tarjous siellä lähistöllä oleva Benalmadenan kaupungista. Löytyi mukava asunto ja tehtiin siitä tarjous. Mutta kaupat jäi vain 5 000 euron päähän. Ja mä koin silloin, että jos Jumala on tarkoittanut tämän asunnon meille, niin tätä hintaa ei tule korottaa. Ja eihän se sitten ollut tarkoitettu meille. Sitten mieheni huomasi yllättäen ilmoituksen Torreviehasta ja huomattiin, että täällä on asunnotkin halvempia. Ja sitten jo saman vuoden lopulla, eli vuonna 2014, niin tehtiin kaupat tästä nykyisestä asunnosta. Ja sitten kun mä jäin eläkkeelle 2016 vuoden alusta, niin siitä lähtien me ollaan oltu talvikuukaudet täällä. Ja sen vielä kerron, että mun ihana uskomaton mieheni oli käynyt katsomassa tämän kotikirkon paikankin. Hän oli etsinyt minulle tämän kotiseurakunnan. Et sellainen oli se tarina, miten tänne päädyttiin. Joo, onpa mukava kuulla. Ja tuossa muistelen, että tähän Espanjassa olemiseen sulla liittyy myös semmoinen, että sä kirjoittelit noita runoja ja oliko että runokirjakin sulla? Joo, kyllä. Mä oon jo pienestä pitäen tykännyt kirjoittamisesta ja runoista ja muistan, että olin 10-vuotias, kun ensimmäinen runo syntyi. Sitten viime vuosina täällä Torreviehassa on alkanut syntyä niitä hengellisiä runoja ja 2022 on ilmestynyt sellainen pieni runokirja, Kaikki lähteeni ovat sinussa. Ja täytyy sanoa, että tämä Torreviehan aika on ollut ihmeellistä innotuksen aikaa sillä, että suurin osa näistä mun runoista on syntynyt täällä. Tosin nyt kun on ollut monenlaisia terveysongelmia, niin toi runosuoni on ehtynyt, mutta jos luoja elinpäiviä suo, niin toivon, että se vielä aukeaa. Tätä me toivotaan todella, mutta sulla on kyllä näitä runoja jo entuudesta ja sä lupasit pari runoa meille lausua tässä. Ole hyvä. Ensimmäinen runo liittyy siihen, kun mulla on iso perhekunta, joista kukaan ei ole uskossa. Eli yhteensä noin 30 ihmistä kuuluu tähän mun lähiperheeseeni. Niin tämän runon nimi on Minunko sotani. Turhaanko olen taistellut puolesta rakkaideni, eteesi kantanut, rimpuillut, hukkaanko aika se meni. Kiusaaja vierellä kuiskuttaa, luovuta, mikään ei muutu, aikasi käytä parempaan, tekemistä ei puutu. Väitteet saa uskoni horjumaan, epäilys valtaa mielen. Kestääkö luottamus Jumalaan silloin kun menee pieleen? Keskelle synkkien aatosten äänesi mieleen piirtyy,
Yksinkö sittenkään taistelet, kysyt, ja epäilys siirtyy. Sanasi aukeaa, lohduttaa. Sota ei meidän, vaan Herran. Rakkaani saan taas luovuttaa syliisi uudemman kerran. Sinulle Herra myös muistuttaa voitostaan Kolkatalla. Kiusaajan viereltä karkottaa, voit uhrinsa uskomalla. Ja tähän runoon liittyy vahvasti 2 Raamatun jaetta. Toinen Mooses 14.14. Herra sotii teidän puolestanne, olkaa te hiljaa. Ja toinen Raamatun kohta löytyy Apostolien teot 16.31. Usko Herraan Jeesukseen, niin pelastut sinä ja sinun perhekuntasi. Tämä toinen runo on sitten sellainen, joka syntyi muutama vuosi sitten, kun käveltiin miehen kanssa tuolla aallonmurtajalla Torviehässä ja katselin sitä myrskyävää ja kuohuavaa merta. Tämän nimi on Armon aalloilla. Väsymättä merenmahti rosorantaa suutelee. Veden yllä kalavahti lokki toistaan huutelee. Taivaan sinipintaan peilaa. Paahto viestin kuljettaa. Purjeet laivaa hiljaa heijaa. Onnen tunteen rintaan saa. Meri uljas arvaamaton. Vuoroin tyyntyy, raivoaa. Kuitenkaan ei voittamaton. Käskyt Herralta se saa. Meren lailla ihmismieli valtoimenaan vaahtoaa. Väärät teot, raaka kieli, alleen runnoo, murentaa. Mutta niin kuin viime säteen, rusko veteen heijastaa. Levon saat kun isän käteen, usko tarttumaan sut saa. Ja muuten tämän runon on myös säveltänyt eräs veli. Monet tuntee varmaan hänet, joka on käynyt täällä Torviehässäkin sanaa julistamassa, nimittäin Raimo Holappa. Ja kiitos hänelle vielä siitä. Olipa mukava kuulla näitä runoja. Tuosta ensimmäistä runosta mä sanoisin, mulla olisi semmoinen kuulijoille ja sulle myös Kai, että ei meidän taistelut ole kuitenkaan turhaa. Mulla on omakohtainen todistus ja sana tähän, kun mä olin 38-vuotias, kun mä sain tulla Jeesuksen tykön ja mun uskovainen äiti sai niin kauan rukoille ja ennen kuolemansa hän ehti kuitenkin nähdä, että mä sain kääntyä tielleni. Että mä haluan sanoa sinulle ja kaikille kuulijoille, että nuo esirukoukset ei koskaan mene hukkaan. Onpa ihana kuulla. Kiitos rohkaisusta. Sitä kyllä tarvitaan. Ollaan jo tultu oikeastaan uskoasioihin näihin sinun runojen kautta tässä, niin sä voisit kertoa, mitä sä haluat omasta uskostasi kertoa tähän. Tosiaan mä synnyin hyvin köyhään ja vaatimattomaan kotiin, mutta meillä oli jotakin, mikä sitten myöhemmin tajusin, että se onkin suuri rikkaus. Nimittäin molemmat vanhempani oli uskossa ja lisäksi näillä vanhemmilla oli tämmöinen yhteiskristillinen elämänkatsomus. Että vaikka he molemmat kuulu evankelis-luterilaiseen kirkkoon ja isä toimi jossain vaiheessa suntionakin, niin silti he veivät meitä lapsia eri seurakuntiin ja mä sain jo pienestä pitäen tutustua monipuolisesti niin kuin eri seurakuntien elämään. Mä olin sitten muutaman vuoden ikäinen, kun muutettiin tuolta Lieksasta Mänttään pieneen tehdasmiljööseen, tämmöiseen oikein kumpihämäläiseen paikkaan. Ja siellä sitten pelastusarmeija muodostui mulle tosi tärkeäksi tukikohdaksi. Isä toimi siellä talonmiehenä ja me muutettiin sinne jossain vaiheessa myöskin sinne pelastusarmeijan yläkertaan asumaan. Ja muistan, että mä jo 10-vuotiaana olin siellä pyhäkoulussa avustajana. Ja se oli tietysti hieno tehtävä semmoiselle pikkutytölle. Ja sitten varsinaisen uskon ratkaisun tein 14-vuotiaana. Ja mut
vihittiin myös nuoreksi sotilaaksi pelastusarmeijaan. Mä sain semmoisen komean virkapuvun, siihen kuului punainen pusero, jossa oli poletit olkapäillä ja hieno suikkapäähine. Ja mä olin todella silloin aidosti elävässä uskossa. Meillä oli semmoinen nuori räväkkä naiskapteeni ja hän toi tänne pelastusarmeijaan sähköisen kitaramusiikin. Se oli harvinaista siihen aikaan ja no kaikki täti-ihmiset ei tietysti siitä tykännyt, mutta me nuoret sotilaat oltiin innoissamme ja me kuljettiin sitten ympäri niitä lähiseutujen markkinoita ja erilaisissa tilaisuuksissa pidettiin hengellisiä kokouksia ja musisoitiin. Ja siellä sitten nämä nuoret sotilaat pääsivät tai joutuivat todistamaan uskostaan ihan ilman ennakkovaroitusta. Mutta se oli kyllä hyvää opetusta sitten myöhempiä vuosia varten. Silloin muuten sai pitää uskon asioita esillä myös kouluissa. Muistan, että meillä oli semmoinen yhteiskoulussa uskonnon opettaja, joka oli myös pappi. Niin hän pyysi minua ja minun ystävääni, joka myös kuului siis pelastusarmeijaan, pyysi meitä pitämään esittelytunnin armeijasta ja kertomaan myös uskostamme. Sitten me laulettiinkin siellä hengellisiä lauluja tämän ystävän kitarasäästyksellä. Semmoinen erikoisuus vielä, että siihen aikaan niin koko tämä yhteiskoulu, kaikki sen luokat kokoontui joka aamu sinne aulaan ja siellä pidettiin hengellinen aamun avaus. Että kyllä on ajat muuttunut noista vuosista. No jos vielä kerron tuosta nuoren sotilaan elämästä. Me oltiin tämän Marja-Leena ystävän kanssa hyvin innokkaita ja palvelualttiita nuoria. Kerron sellaisen tapauksen, kun Mäntässä asui silloin eräs vanhempi mies, joka oli pahasti alkoholisoitunut ja usein hän makasi milloin missäkin ojan pohjalla, kun jalat ei kantanut. Ja kerran sitten osuttiin tämän ystäväni kanssa sinne polun varteen, jossa mies makasi lähes tiedottomana. No me autettiin hänet pystyyn ja puoliksi raahattiin hänet monta kilometriä hänen asunnolleen. Ja siellä me sitten huollettiin häntä ja evankelioitiin ja rukoiltiin ja ei me edes pelätty. Me oltiin niin henkeä täynnä, että vaikka tämä mies sitten rupesi jo puhumaan aika semmoisia levottomia ja sekavia juttuja, niin me vaan jatkettiin tätä rukousta. En tiedä, jäikö tästä tapahtumasta mitään hänen mieleensä, mutta mä oon ajatellut, että olisipa mahtavaa, jos kerran taivaassa tuo mies kävelisi vastaan meidän evankelioimisen tähden. Se on suurta kuulla ja saanko tähän väliin sanoa sillä tavalla, kuuntelin tuossa, että sä pelastusarmeijaa olit saanut kosketuksen nuorena ja itselle tuli mieleen se, että ennen ei ollut minun lapsuudessa noita kerhoja niin hirveästi, niin minä menin pelastusarmeijaan sen takia mukaan, kun siellä oli sitten myös seuraa. Ja meitä oli Iisalmessa sitten, missä vietin lapsuutta, niin siellä oli tosi iso ryhmä pelastusarmeijan nuoria ja olin siellä monta vuotta jo sisareni mukana. Ja ennen kuin mennään eteenpäin tuohon sinun tarinassa, niin me kuunnellaan tähän väliin Christopher Strengin kappale Älä pelkää ja sen jälkeen eteenpäin. Tunnen pelon vyöryvän aaltojen lailla, valtaansa kahliten kokonaan. Voimaton on, voimat nuo hiipuvat ruumistan jaksa, jatkaen matkaa mä tähän jään. Älä pelkää, hän vierellä seisoo ja kannattaa. Älä pelkää,
loimat sua valtaansa. Älä pelkää, hänen armonsa lopuu ei milloinkaan. Älä pelkää, hän kanssasi kulkee ja johdattaa. Kaiken kaatuvan päälleni sorrun, taakkani alle mä jaksaen. Uupunut on. Kuulkaan ei ymmärrä, vapisen pelkään, tuntuu kuin matkani kesken jäis. Kullassa seisoo ja kannattaa. Älä pelkää, ei pimeyden loimat sua valtaansa. Älä pelkää, hänen armonsa lopuu ei milloinkaan. Älä pelkää, hän kanssasi kulkee ja johdattaa. Älä pelkää, hän vierellä seisoo ja kannattaa. Älä pelkää, ei pimeyden voimat sua valtaansa. Älä pelkää, hänen armonsa lopuu ei milloinkaan. Älä pelkää, hän kanssasi kulkee ja johdattaa. Haluatko sinä saada näyttävän musiikkivideon tai myyvää promomateriaalia, millä tulet artistina tai bändinä tunnetuksi? Täällä Espanjan aurinkorannikolla ne onnistuvat kukkaroystävälliseen indie-artistihintaan. Ota yhteyttä info@finradio.net ja kerromme mielellämme lisää. Tämänkertaisessa Sydämeni laulu ohjelmassa on siis vieraana Kaija Leino. Ole hyvä. Joo, sen verran vielä tuosta pelastusarmeijasta, että mä sain olla mukana siellä kerran Helsingissä kansainvälisissä kongressissa, jossa mä sitten täytyin ensimmäisen kerran pyhällä hengellä. Että se on niin kuin merkittävä tapaus mun elämässäni. Mutta sitten 16-vuotiaana valitettavasti niin maailma alkoi tarjota niitä kaikkia houkutuksia nuoreen elämään ja sitten mä myöskin pikkuhiljaa liuin kauemmaksi siitä uskosta ja erosin myöskin pelastusarmeijasta, vaikka en koskaan kyllä kieltänyt Jumalan olemassaoloa. Mutta muutama vuosi kului sitten aika tämmöistä railakasta elämää, kunnes sitten 20-vuotiaana huomasin olevani nuori vaimo ja pienen tytön äiti. Ja Mänttäkin oli sitten vaihtunut jo Tampereen kaupunkiin.
4 vuoden päästä siitä meidän perhe kasvoi sitten vielä pienellä pojalla, mutta se juhliva ja iloinen elämä, se jatkui. Toki me hoidettiin hyvin opiskelut ja työt ja mä olin Tampereen yliopistossa kirjanpitäjänä siihen aikaan. Mutta ne uskonasiat oli aika taka-alalla, että hätärukouksia varmaan rukoilin ja iltarukoukset ja opetin lapsillekin iltarukoukset, mutta siihen se sitten jäi. Sitten oli tosi vaikea vuosi mun elämässä, kun mies lähti vuodeksi töihin Irakiin. Ja sitä ei helpottanut se, että silloin oli Irakin ja Iranin välinen sota menossa. Tosin me päästiin käymään siellä kerran sitten lasten kanssa ja sehän oli valtava kokemus. Mutta tuosta Jumalan uudelleen kutsumisesta Tampereen ajoilta on jäänyt sellainen mieleen, että eräänä iltana tuon yksinäisen vuoden aikana niin meidän ulko-ovella seisoi semmoinen vanhempi mies ja hän tarjosi sitten Hyvän Sanoman vuosikertaa ilmaiseksi. Ja mä otin sen sitten vastaan ja täytyy sanoa, että mä luin tosi innokkaasti jokaisen lehden kannesta kanteen, mutta en vieläkään sitten uskaltanut tehdä sitä uskonratkaisua uudelleen. Me ollaan aika paljon muutettu elämässä ja sitten tämän Tampereen vuosien jälkeen muutettiin Hollolaan. Ja siellä Jumalan kutsu taas vahvistui mun elämässä. Ja mä koin, että nyt on viimeinen etsikkoaika, että nyt mun on tehtävä ratkaisu. Ja mä olin tosi kiinnostunut helluntaiseurakunnasta, varmaan tämän Hyvä Sanoman lehdenkin kautta. Ja kävin jopa katsomassa Lahdessa, että missä tämä seurakunta sijaitsee. Hollolassa ei silloin ollut omaa, mutta en uskaltanut mennä sisälle. Ja sitten mä aloin rukoilla itselleni uskovaa ystävää tuolta seurakunnasta. No sitten tarina jatkuu niin, että mä aloin odottaa meidän nuorinta tytärtä ja jouduin sairaalaan sitten siinä raskauden puolivälissä. Mä pääsin semmoiseen 2 hengen huoneeseen ja kun mä astuin siihen, se oli tyhjä silloin, niin mä huomasin, että siellä naapuripöydällä oli avonainen raamattu. Ja vähän ajan päästä sitten semmoinen vanhempi pariskunta tuli siihen huoneeseen. Ja yllätys oli suuri, kun täällä vaimolla keikkui nuttura sitten tuolla päälaella. Ja siihen aikaan 80-luvulla niin nuttura oli helluntalaisuuden tavaramerkki. Ja silloin mä ajattelin, että jes, nyt Jumala on kyllä valmistamassa tosi jymy-yllätystä mulle. Ja tämän sisaren leikkaustakin oli siirretty, että me varmaan kohdattaisiin. No sittenhän vietettiin siinä aikaa muutama päivä yhdessä ja mun kysymykset ei loppunut ja näistä hengellisistä asioista ja hän vastaili viisaasti. Ja sitten kun mä pääsin sairaalasta, niin täytyi vielä olla hiljakseen ja niin tämä pariskunta, jonka mies oli muuten vanhemmiston veli, niin he vierailivat säännöllisesti meidän kotona ja aina oli kassillinen hengellistä luettavaa mukana. No sitten kun toi Laura-tyttö syntyi, niin pääsin sinne seurakuntaan ja muistan, että eräässä yörukouskokouksessa sitten annoin elämäni uudelleen Jumalan käyttöön. Ja myöhemmin kävin myöskin kasteella. Eli nyt on saanut 38 vuotta vaeltaa Jumalan seurassa ja moninaiset on ollut myöskin tehtävät täällä seurakunnassa. Mutta mä koen kuitenkin, että se mun tärkein tehtäväni on rukous.
se on myös sellainen lahja, joka ei ole aikaan eikä paikkaan sidottu ja sitä voi harrastaa aina vaikka huonommassakin hapessa. Ja tosiaan sitä rukousta on tarvittu paljon. Niin kuin mä kerron tuossa aikaisemmin, että mulla on se iso perhekunta, josta tiettävästi ei kukaan ole elävässä uskossa. Mutta mä ajattelen, että se on Jumalan ihme, että minä olen säilynyt kaikki nämä vuodet yksin siinä ja on saanut kantaa heitä Jumalan eteen. Ja tiedän, että yksikään rukous ei ole mennyt hukkaan. Ja myös uskon, että mä näen tuloksia, vaikka sitten vasta siellä taivaassa. Juuri näin, ja otetaan tähän väliin sinun toivoma laulusi Elian päivät, ja esittäjänä on Paul Wilbur. Alkuperäinen versio sellainen. These are the days of Elijah, declaring the word of the Lord. And these are the days of your servant Moses, righteousness being restored. And though these are days of great trials, of famine and darkness and sword, still we are the voice in the desert, crying, prepare ye the way of the Lord. Behold, he comes, riding on the clouds, shining like the sun. At the trumpet call, lift your voice in the year of Jubilee. Out of Zion's hill, salvation come. Behold, he comes. And these are the days of Ezekiel, the dry bones becoming as flesh. And these are the days of your servant David, rebuilding a temple of praise. And these are the days of the harvest, the fields are white in the world. And we are your laborers in your vineyard, declaring the word of the Lord. Behold, he comes, riding on the clouds, shining like the sun. At the trumpet call, lift your voice in the year of Jubilee. Out of Zion's hill, salvation comes. Behold, he comes, riding on the clouds, shining like the sun. At the trumpet call, lift your voice in the year of Jubilee. Out of Zion's hill, salvation comes. Behold, he comes, riding on the clouds, shining like the sun. At the trumpet call, lift your voice in the year of Jubilee. Out of Zion's hill, salvation comes.
Todella mieltä ylentävä ja innostava tämä Paul Wilburin esitys Elian päivät, mutta uskovan elämässä on jotakin muutakin ja me ollaan tänään jo siitä kuullut jotakin ja Kaija Leino kertoo meille edelleen, mitä sä haluat sanoa tähän kilvoitteluun. Tosiaan noita vaikeuksiakin on elämässä kyllä riittänyt ihan kiitettävästi ja varmaan jokainen Jumalan lapsi tulee jossain vaiheessa huomaamaan, että se uskon vaellus ei ole aina pelkkää päivän paistetta. Luin tässä eräästä hartauskirjasta. Mä aina aamuisin pidän yksikseni tämmöisen hartauden ja sitten luen hartauskirjoja. Siellä oli jossakin mielenkiintoinen juttu siitä, että lentäjät kertoi, että ensimmäisiä asioita, joita he oppivat, on kääntää kone tuulta kohti ja lentää vastatuuleen. Ja tuuli nostaa sen koneen korkeuksiin. He on oppinut tämän konstin linnuilta, että jos lintu lentelee vain huvikseen, niin se lentää myötätuuleen, mutta kun se kohtaa jonkun sitä uhkaavan vaaran, se kääntyy niin kuin sitä tuulta päin päästäkseen korkeammalle. Ja mä ajattelin, että meidän elämän kärsimykset on myös niitä Jumalan antamia voimakkaita vastatuulia, jotka nostavatkin meitä korkeammalle kohti Jumalaa. Eli Jumala kasvattaa meitä näiden kärsimysten ja koettelemusten kautta. Kuritus pitää meidät nöyrinä, opettaa meille kärsivällisyyttä ja syventää sitä meidän rukouselämää. Näin ainakin pitäisi olla. Joku tuntematon on sanonut, että myrskyt tekevät vahvan puun, koettelemukset vahvan kristityn. Ja vielä tämmöinen Phillips Brooks. En rukoile, että saisin kevyemmän taakan, vaan vahvemman selän. Se on kyllä aika rohkeasti rukoiltu. Mutta vielä jos tästä Torreviejan ajasta, tämä 10 vuotta täällä Torreviejassa niin on hurahtanut tosi nopeasti. Mutta mä koen, että jos mulla ei olisi ollut tätä kotiseurakuntaa, tätä kotikirkkoa, niin tuskin olisin viihtynyt täällä näin kauan ja näin hyvin. Toki se henkilökohtainen uskon elämä, Raamatun luku ja rukous on kaiken meidän uskon pohja ja perusta, mutta me tarvitaan myöskin sitä sanaopetusta ja uskon ystäviä, joilta me saadaan vahvistusta ja tukea silloin, kun meidän omat voimat on vähissä. Ja ne esirukoukset kantaa ihmeellisesti, kun elämä heittää haasteita meidän eteen. Muuten tuosta vielä, että silloin kotikirkossa olon alkuaikoina, niin me käytiin semmoisen lauluryhmän kanssa usein rannassa laulamassa ja markkinoillakin. Ja monena vuonna sitten järjestettiin yhteiskristillisiä naistenpäiviä, johon kuului Evlut-seurakunta, Majakka ja kotikirkko. Ja sinne osallistui monikymmenpäinen naisjoukko. 50-80 oli aina paikalla ja varmasti suurin osa oli uskomattomia. Näistä ajoista on myöskin hyviä muistoja ja toivon, että nämä kotikirkon ihanat evankelioimisillat ja tapahtumat jatkuu täällä vielä monta vuotta. Mutta vielä sellainen asia, kun silloin kun tultiin tänne Torreviehaan, niin mä tapasin ihan alkuaikoina sellaisen uskovan ystävän. Tutustuin häneen ja sitten hänen kanssaan pidettiin myös rukouspiiriä, johon osallistui sitten muitakin sisaria. Mutta se on hauskaa, että hän asuu nyt Lahdessa ja kohta me asutaan ihan lähinaapureina, koska meillä on muutto edessä, kun me palataan täältä Torresta. Et Jumala on aika hauska ja huumorintajuinen, kun hän johdattaa meitä meidän elämän teillä.
Onpa mukava ollut tässä hetkinen rupatella ja kuulla sinun elämäntarinaa. Ja mitä haluaisit niin jättää kuulijalle tähän ihan viimeisessä kiteyttää sinun elämästä ja uskosta? Millä haluaisit meitä tänä aamuna tähän loppuun vielä rohkaista? Joo, no varmasti on tärkeintä se, että me roikutaan Jumalassa kiinni kaikissa meidän elämän vaiheissa, että vaikka välillä tulee sitä tuulta ja myrskyä, niin ei luovuteta. Jumala on luvannut sanassaan pitää meistä huolen ja mä haluan siihen uskoa ja rohkaista suakin ystäväni, että jos sulla on tällä hetkellä menossa joku vaikea elämäntilanne, niin kohota vaan katseesi ja sydämesi sinne Jumalan puoleen ja pyydä ystäviltä esirukousta. Ne kantavat, ne auttavat ja vahvistavat sinua. Ole siunattu. Kiitoksia Kaija ja aurinkoisia päiviä ja siunausta sinun elämääsi. Kiitos samoin. Hyvästi jäänyt ystäväni. Sain ne hetken viettää aikaa. Sydämen laulun sulle toin. Hyvästi jäänyt ystäväni. Hyvästi jäänyt ystäväni. Vietit kanssai hetken aikaa. Kohta jälleen kohdataan. Tämä on Finradio, kanava Espanjasta suoraan sydämeen. No niin, olitte seuraamassa tässä jälleen kotikirkon ohjelmaa Sydämeni laulu. Minä olen Kauko Ilmari jälleen 2 viikon kuluttua, eli jokaisen parillisen viikon sunnuntaina kello 9 Espanjan aikaa ja kello 10 Suomen aikaa. Kaupungin valoissa sielu hämärtyneenä. 1000 sydäntä, mut kukaan ei rakasta. Syvällä sisällä yksin mä jäin. Metro huutaa, sirenit soi. Mulle se oli liikaa, sisältä rikki. Mä kaipasin rauhaa, kaipasin maata, jonka syleilyssä ei tarvi paeta. Mä tulin takas maalle, sinne mistä